Siinä Rotaxin kelkan moottori, se ei toimi, se on ehkä varausiksi. Sitten tuossa on Minkomatikin hydraulinen perä, siinä on akselit, eli hydrauliöljyt tulee tänne sisälle. Täällä on putki, en tiedä tarkalleen kuinka tämä toimintaperiaate on, mutta täällä on tällaiset akselit, niistä puuttuu sokat tuolta sisältä, mutta se on ihan täysin toimiva perä muuten, eli tämä hydraulipumppu itse asiassa toimii, eli tätä pyöritetään moottorilla. Se on Minkomatikista. Sitten Minkomatikin Kohler-merkkinen moottori, jossa on semmoinen homma, että mähän tein tähän puisen kannentiivisteen. Se toimi sillä, mutta se otti ja poksahti, koska sitä testailtiin tuota. Eli kannentiiviste vaatii vain tehdä ja majavan häntä. Eli kannentiiviste pitää tehdä, niin se olisi siinä. Eli kaikki nämä kolme yhteensä vain ja ainoastaan 50 €, kun käyt hakemassa ne mahdollisimman nopeasti. On halapaa, kun ajattelet sitä, että täysin toimiva moottori ja hydraulinen voimansiirtoperä, käy hakemassa. Ja sitten mahdollisesti tämä meidän istuttava kirppukone, niin se ei ole myynnissä. Ja transporteri ei ole myynnissä, mutta siitä kuulkaa maasturi 6000 €, se on leimattu, siinä on talvirenkaat, erittäin hyväkuntoiset, erittäin hyvät kesärenkaat, täysin toimiva. Ainut mikä siinä on, niin kilometrien puolesta jakopäällä saa ajaa, mutta iän puolesta jakopään hihina pitäisi vaihtaa. Ja tässähän on sellainen moottori, joka ei ole niitä hankalia, ärsyttäviä ketjukoneita, joissa on täällä jakopää, vaan tässä on etupuolella jakopää, eli ihan normaali jakopää. Ja syy siihen, että miksi tässä on teipis, niin konepelti pysyy kyllä kiinni, mutta siinä on sellainen homma, että tuolta on palautusjousi kuoleentunut tuosta, niin se saattaa välillä napsahtaa lukosta auki tuo. Siellä on jousi vain tuolla, eli hyvin yksinkertainen juttu, sitä voidaan kyllä katsoa. Mutta se on ihan täysin leimassa oleva laite, sen voitte tarkistaa, jos haluatte. Se oli joskus maaliskuun puolella, ja sopimuksen mukaan voimme harkita sitä asiaa, että lötkö tulee mukaan kaupan päälle, ei muuten tuu. Meidän rakas laitteemme ei ole tuosta myynnissä. Mutta joka tapauksessa 3500 kiloa vetomassaa tällä laitteella. Eli pakko sanoa, että erittäin mahtavaa. Ja siinä on tosiaan ilma-alusta, toimii. Vaihdelaatikko on automaattinen ja toimii juuri niin kuin pitääkin. Ja tässähän on vaihdettu automaattiöljy, vaihdelaatikon öljytkin. Ja sitten näissähän on huomattavasti vahvempi vaihteisto kuin mitä on Volkkarilla tyypillisesti niitä moilahtelevia vaihteistoja. Eli siitä laatu hinuri, se pelittää vai mitä? Eli jos kiinnostaa, niin ota meikäläisen yhteystiedot sieltä googlettamalla ja pistä tekstiviestiä. Niin ei mitään muuta kuin tervetuloa. Ja hei, vielä on yksi juttu. Siinä meidän sähköautomme on tuossa, niin siinä sen te tiedättekin jo, että se on myynnissä. Mutta sitten tuo metsälöytö Beretta, niin siinähän oli semmoinen, että todennäköisesti polttoainepumppu pitää uusia, niin sen jälkeen se todennäköisesti alkaa pelittämään. Eli tankki siitä on irrotettuna, ruostevauriot on tuolla auton takaosassa, istuimet on irrotettuna. Ja siinähän kokeiltiin, että vaihdelaatikko vaikuttaisi toimivan, eli se on automaattivaihteinen, niin tästä voi katsoa myöskin niitä videoita. Eli sekin olisi myös halvalla myynnissä siitä 400 € seuraavalle omistajalle, joka tekisi sen auton loppuun asti.